La pigli, non la pigli bella, ma tu lo fai. Oh.
Oh, Maya, go! Oh!
Alas, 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 juosta, juosta! Oi niin, kerran elämässä on sellainen aika, että olet lämpin. Vielä vaan loppuun asti! Vielä juokse!
Ei vitsi. Vedä! Hyvä Jarkko! Pois! Pallo! Maali jäi sitä kiinni! Heijä! Varo! Hyvä Jaakko! Hyvä Jaakko! Rauha! Maalin kohdalle lauta. Nyt pojat rauhassa! Oho.